Joulukuussa 2006 Helsingin kaupunki päätti purkaa Sörnäisissä sijainneen Hanasaaren vanhan hiilikäyttöisen voimalaitoksen. PSV Rakenne Oy sai hoidettavakseen yhden maamme historian vaativimmista purkuurakoista. Koska purkukohde sijaitsi keskellä tiheää asutusta, olivat vaatimukset melun ja purkupölyn hallinnasta erittäin tiukat. Lisäksi purkutyömaan vieressä sijaitsi Hanasaaren käynnissä oleva voimalaitos Hanasaari B, joka asetti omat erityisvaatimuksensa purkutyön toteutukselle. Purkutyö toteutettiin lajittelevaa purkutekniikkaa käyttäen. Työssä käytettiin pitkillä puomeilla ja leikkureilla varustettuja purkukoneita. Purkupölyn hallinnassa käytettiin leikkureiden murskaimiin kiinnitettyjä korkeapainevesisuuttimia. Purkumassa lajiteltiin purun edetessä ja voimalasta saatiin kierrätettyä huikeat 99,5%. Huomionarvoista on myös se, että Hanasaari A:n purkutyömaan vieressä asuvilta kaupunkilaisilta ei tullut yhtään ilmoitusta työmaan aiheuttamasta melu- tai pölyhaitasta. PSV Rakenne Oy on erikoistunut vaativiin rakennusten ja rakenteiden purkutöihin. Suoritamme purkutyöt lajittelevaa purkutekniikkaa käyttäen, jolloin purkumassojen kierrätysaste saadaan mahdollisimman korkeaksi. Käytössämme on laaja ja moderni erikoislaitevalikoima sekä asiansa osaava, ammattitaitoinen henkilökunta. Yhtiömme on perustettu vuonna 1988. Olemme yksi Suomen suurimmista purkutöihin erikoistuneista yrityksistä. Liikevaihtomme vuonna 2008 oli 5,5 miljoonaa euroa. Työllistämme vakituisesti 10 henkilöä. Panostamme voimakkaasti sekä purkukaluston että työmenetelmien kehittämiseen ja käytössä onkin alan nykyaikaisin kalusto. Suoritamme vaativat purkuurakat yli 20 vuoden kokemuksella taloudellisesti, tehokkaasti, turvallisesti ja aina aikataulussaan. Kun suunnittelet purkuurakkaa, ota yhteyttä meihin. Saamme projektisi onnistumaan.